Jos mä saan tälle videolle 800 likee, niin mä teen lätkähallissa videon. Eiks tää kuulostaa ihan aika hyvältä? What up? Tänään me testaillaan kahta mailaa, nimittäin Bauer Nexus 1N ja Bauer Nexus 2N Prota. Niin kerrotaan vähän spekseistä. Ei näissä nyt oo mitään näyttöohjainta, mutta ensinnäkin tää mun uusi maila on 50-flexinen, toisin kuin tää vanha maila on 52-flexinen. Ostin pikkasen pienemmällä flexillä, koska tuntuu, että tää ei ehkä taivu rannelaikauksessa tarpeeksi. Tää myöskin näyttää vähän isommalta tästä kohtaa, mistä pitää kättä. Myöskin toi lapa on ehkä pikkasen kooltaan isompi. Tässä on enemmän grippiä selvästi kuin tässä toisessa. Myöskin tästä on saattanut vähän kulua se grippi, tätä on kuitenkin jo kausi käytetty. Molemmissa on lie kutonen, molemmissa on myös P92 lapa. Elikkä, no tässä on Ovechkin ja tässä Matthews, niin sillä nyt ei ole mitään väliä, että kenen se on. Koska se on se sama lapamalli. Mut mun puolesta ainakin voitais lähteä vetelemään. Otetaan molemmilla mailoilla 2x18 vetoa. Ja te saatte sitten päättää tuolla videon lopussa, tuommossa kyselyssä, että kummalla mailalla lähti teidän mielestä paremmin vedot. Eli periaatteessa te saatte päättää tämän koko videon. Ei muuta kuin aloitetaan. Mun mielestä ainakin meidän on pakko aloittaa 1N:llä, koska jätetään paras viimeiseksi. Ainakin mailanna se on parempi, mut en tiedä sit lähteekö vetojen muodossa paremmin. Katotaan. Rikoin muuten tommosen yläkulmajutun tos kun vetelin, mut niin siihen on vähän vaikeampi nyt osua, mutta tässä ei tosiaankaan tuu mitään pisteitä, kunhan vaan vedellä. No, nyt lähti kaksi ekaa vetoa kyllä ihan huonosti. Ei mees maaliin. No. Nyt ei kyllä johon mailasta, vaan ihan täysin miehestä. Tai no, mikä lapsi mä nyt ikinä onkaan. No. Siis nää vedot on aivan järkyttäviä. Mun on siis tehdä haukutta, mut ihan täysin kommenteissa muuta. Sehän haittaa mun siis tosi paljon. Mähän itken viha kommentteja, no ei. No. Ja siinä oli ehkä ensimmäinen semmonen ihan ok veto. Se olisi mennyt tosta olkapää yli. Se ei olisi mennyt mihinkään. Otetaanpa uudestaan 18 kiekkoa. No niin, sit lähtee seurat 18 vetoa 1N:llä. Mä hävitin yhden kiekon, joten me vetään vielä loppuun yksi lisäveto. No. Mitä tää on? Siis mä en oo varmaan koskaan vetänyt näin huonoja vetoja kuvatessa. Paitsi ehkä joskus vuonna 2016. My god! Niin. No, se on ollut lähellä maali. No, se oli huono.
No niin, siinä oli vedot 1 N:llä. Mä sanoin yhdessä kohtaa, että mä otan vielä se ekstra vedon siinä 1 N:llä. Mä unohdin ottaa sen, niin nyt sekin vedetään sitten. Se on yhtä huono kuin en sano mikään. Tahas yksi kiekko hävisi tänne metikköön. Mulla kyllä joka kerta kun mä vetelen, niin häviää tänne kiekkoon. Mutta kyllä ne aina sieltä joskus sitten löytyy. Niin nyt otetaan sitten 2 ekstravaihtoa. Ja nyt vaihdetaan tähän uuteen mailaan 50 flexiseen 2N Pro mailaan. Heti kun tuntee, että on paljon pidempi. Ja sen, että tää myös taipuu aika paljon paremmin. En viitin nyt taivuttaa, koska kerran maila katkenut, kun tässä taivutellut. Mutta jees, lähdetään vetämään. Mikä tää veto oli? Ettees kuulunut mitä? Se vaan niinku lähti ihan äänettömästi. Taas. Mikä? Tää sihti oli kyllä 5/5. Nyt on maali vähän kääntynyt, niin meidän pitää kääntää se takaisin vedoilla. Ihan hyvin ottaa sieltä yläkulmaa. Jos siitä räpsäyltä menee. Vähän tommonen vetolaukauksen tyylinen. Siitä ylärimaa. Jos olisi crossbar challenge, niin olisi kyllä laskettu ehdottomasti. Oho, nyt raapasin vähän tosta hiekotuksesta. Rip erkat mut. Jatketaan. Tuolla paskapa ois tuo käynyt. Se ois käynyt johonkin maali yliskapaa. Sitten meillä oli vielä ne 2 ekstravetoa. Aika hyvin ländää siihen vetoalustalle. Tästä lähtee vähän nää 2 vikaa. Minne asti se meni? Ja mikä toi veto oli? Ihan sikahuono. Oikea yläkulma. Ei ihan. Sitten vielä seuraavat 18 vetoa 2 N:llä ja sitten on oikeastaan video jo purkissa. Ja näin on saatu tääkin video. Purkki! No, God! No, God, please, no! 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 Moi! No! Huomaatteis, kun kuvaa videon, niin ei jaksa etsiä näitä kiekkoja, niin joka kerta hävii 1 kiekko, niin tossa aamulla kun vetelin, ehkä 2 hävisi. Mulla oli ehkä aamulla vielä 20 kiekkoa. Nyt on joku 15. Nyt otetaan ekstra vetoa sen verran, että tulee 18 täyteen. No. God damn, bro. Damn! Ei mene kyllä nyt oikeaan osoitteeseen. Mikä tää oli? Tässä ei ollut voimaa eikä tarkkuutta eikä niinku mitään yhtään. Ihan surkea veto. Ei jestas. Nyt tää alkaa mennä tähän. Oikein. Vasen. Ei. Keski tolppa. Lähellä. Oikein. Vasen. Nice. Ja vielä oikee. Ei! Melkein tulee 2 peräkkäin, mutta ei. Käykää laittaa tuolta kyselystä, että kummalla mailla mä vedin paremmin. Itteni mielestä ainakin täällä 2N Prolla. Jos mä saan tälle videolle 800 likeä, mä teen lätkähallissa videon. Tää on oikeesti aika hyvä. Kyllä, nyt kannattaa painaa likeä tilaa se kanava. Ei, mun nyt kun rupee miettii, niin mun Instagram-kuvia kattoo ehkä 2000 ihmistä. Ja niistä likettää 1000 ihmistä. Niin eikö se ole sitten niinku silleen, että jos tätä videoa katsoo vaikka 20 000 ihmistä, niin voisi olla niinku 10 000 likeä. Mut oikeesti toivottavasti tykkäsitte tästä Nexus 2N Pro vs Nexus
1N-videosta. Toi 2N on tosiaankin mun täysin uusi maila, että käytän sitä sitten harkoissa, peleissä, jne. Että joo, mutta ei vaan mulla muuta kuin että. Toivottavasti tykkäsit videosta. Moi moi! Mä hypnotisoin sut, just sut, joo!